Lähtikö se jo? Lähti, jes. Hei, moro kaikki. Edellisestä videosta on nyt... Kauanko siitä on? Kuukausi. Liian kauan, anyways. Liian kauan joka tapauksessa. Suurin piirtein kuin kuukausi. Ja tiedän, että kukaanhan ei sulata tämmöistä taukoa ilman hyvää perustelua. Ja sanoinko näin, että kun sairausloma-aikana niin kerkes kuvaamaan melkeinpä koska vaan, kunhan vaan niin oli aikaa kuvata. Mutta nyt kun syysloman jälkeen palasin takaisin kouluun, niin koulu oli hyvin iltapainotteista, mulla oli paljon iltakeittiöitä ja korvattavia tunteja työssä oppimalla ja se sitten oli iltatyötä paljon. Joten sitten ei taas kerinnyt silloin kuvailemaan. Sitten sen jälkeen, sitä oli 2 viikkoa, aloitin työssä oppimisen ja sen ohella myös nyt sen jenkkifutiksen, mistä saatoin puhua joskus aikaisemminkin. Ja harkkoja on se 3-4 kertaa viikkoon plus sitten töitä joka päivä, niin yksinkertaisesti ei vaan kerkeä, plus sitten totta kai kuvaajan koulu on toinen rajoittava tekijä, niin ei sen takia ole tullut videota, mutta nyt kun tämä alkaa tästä tasoittumaan ja muutenkin aikaa löytymään, että tietää, että missä paikassa on sitä vapaata, niin eiköhän kuvata lisää. Mulla on jo muutama aihe tässä ehtinyt kertyä ajan saatossa. Ja tänään on tämmönen rennompi takaisin arkeen video. Pelaillaan vähän Maddenia tossa kohta ja se odottaa jo siellä. Mutta ekana se pitää kertoa, että aina sanotaan, että maanantai on huono päivä, että maanantaina ei pitäisi lähteä töihin tai lähteä kouluun tai mitään. Ja mä oon aina miettinyt, että mikä siinä on, että miksei mukaan. Että eihän se ole yhtään se erilainen päivä kuin muutkaan. Kunnes tänään. Oli päivä, jolla ei mikään onnistunut. Ekana tiputin hyllyltä veitsen, kalliin veitsin, joka ei ollut oma veitsi tietenkään. Onneksi sille veitsille ei käynyt mitään, että se on hyvässä kunnossa. Sen jälkeen rupesin tekemään sämpylöitä. Ja ihmettelin, kun se oli semmoista niin kuin lähinnä saven ja betonin välistä se taikina. Ja kun ne totesi, että se on maissijauhoa eikä vehnäjauhoa. Eli se meni sitten uusiksi. Ja sen jälkeen kerkesin jo päässä haukkua kaikki asiakkaat lyttyyn, että kuka Urpo on laittanut lasin aterimien joukkoon, kunnes tajusin, että se oli minä itse. Mutta se oli taas tämmönen perus maanantaipäivä, kun ei onnistu. Sen jälkeen pitää vielä sanoa, että Movember yritys, hyvä 10, saadaanko tarkennusta sinne? Joo. Joo. En tiedä, ei ne välttämättä nyt ole sellaiset pölyhuosia kuin kuuluisi olla, mutta yritys on kova. Mutta eiköhän me pelailla seuraavaksi ja katsotaan, jos sen jälkeen vielä höpötellään. Jimpuilla tämmönen. Mitä potku? Ei, nyt tuli huono potku. Ai. Siinähän se. Oho, Älä juokse taaksepäin. Okei. Hyvin lähti liikenteeseen. Nyt vielä julkisesti tulen nolaan itteni sit. Joo, hienoa. Lähet sitten juokse. Mä oon se kyllä mielelläni heittänyt. Kannattaa katsoa se pelikuvio, millä mennään. Eikö nyt se on juoksupeli? Et mä lähden taas juokse. Joo. Holy shit. Ei kun se onkin hämärtä. Just on. Yes! Just tyypillinen feikki. Sitten kun mä sanon, että joo on juoksupeli, totta kai se on feikki. Niin. Ja. Onko jompikumpi mielestä ilmeisesti niinku Giant sitten vai? No juokse! Juokse! Ei. Mun niinkät on parempia kuin sun niinkät. Kato mikä norsu se on. Sotanousu varusti päällä. Näksä. Aika hyvin. Hirveet bileet pystyy. Nope. Not coming. Kiss me. Kyllä tää yksin tälle. Oi, ei pysty. Okei. Ymmärsitkö mitä tarinan pointti? En. Albert Einstein halusi räppäriksi, mutta kun hui paskat. Yes. Mut siis joo, tän tarinan idea on se, että Albert Einstein halusi alkujaan räppäriksi. Joo. Mut sen kaverihan sanoi, että tiedätkö, sä haluat valkoinen. Oh my god. Siellä on. Nolota hävitä niinku omassa pelissään. Niinku, ei sä kahdella tavalla hävitä omassa pelissä, niinku tää on sun peli. Ja sä harrastat amerikkalaista. Eiks vähän nolota?
Ehti peli vetää puolessa välissä vasta. Vähän kysyä. Jos! Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä taas muuten minuakin. Mitä Sitten puoli aika. Niin, nyt sä joudut potkaisemaan, että haluais pisteitä. No mitä paskaa? Tää oli mun pelastus. Hei, no. Siellä oli taas toi. Oi! Mitä? Äksää heti vaan. Tää niinku juoksee välillä aina 250 kilsaa se. Nyt sieltä. Ei! Yes. No fuck you! This was racist. That's racist! Kato miten iso musta mies. Pakko pippeli time. Nyt lähti. Eikä. Nyt. Kyllä laitti just kunnon bebbu-bileet. Mä oon aika hyvä tässä pelissä. Joo. Turpaahan se tuli. Paljon se oli? 10-0. 10-0. Ei, 3. 10-3. 10-3. Aivan samaan turpaan tuli kuitenkin. No kuitenkin silleen niinku loppuun asti tiukka, mutta sit se vaan teki sen TDn sinne loppuun. Ja kova harjoitus on mennyt hukkaan. Ehkä mä panostan siihen ihan varsinaiseen versioon eikä tähän videopeliin sitten enää. Että en lopeta pelaamista, mutta ei siinä kyllä mitään intoakaan ole. Mutta hei, katsotaan, koska keritään toivottavasti mahdollisimman pian. Mulla on huomenna keskiviikkona harkat ja torstaina iltavuoro. Ja sit joko perjantaina viikonloppuna ansku. Mutta katsotaan, koska saadaan kuvattua lisää. Yritetään niin nopeasti ja piakkoin kun pystytään. Ja jätäkö sanoa, en jätä, eli tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa. Se on moro.